Joo, komea ilma, joku 14 astetta saattoi olla lämmintä. Tässä oli tämmöinen kohtuullisen jyrkkä rinne, joka tuli hoidettua. Ja parturoitu sen mukaan tämmöisellä kaksoislankakurilla. Kyllä tässä turvahousut sai olla jalassa, kerta aika voimalla tulee toi ruohikko ja siellä joku oksan tynkä, ruusupuskanoksa ja näin poispäin, niin se tulee ilkeästi päin. Mutta jatketaan hommia, tilauksia otetaan vastaan talonmiespalvelut gmail.com, pihojen puutarhojen raivaustyöt ja pihapuiden kaadot, maanmuokkaukset keväällä yleensä. Harva niitä syksyyn on kysynyt, on kyllä sellaistakin sattunut. Jatketaan. Talonmiespalvelut gmail.com, yhteydenotot tarkoin osoitteen, ei mitään epämääräisyyksiä, vaan tarkka katuosoite, niin mä näen suoraan kerta kun hintaa kysytään, niin matka-aika ja ajokilometrit vaikuttaa myös hintaan sen tehtävän lisäksi. Ollaan yhteydessä, käteisellä erätään kohteessa kuittitilaus sähköpostiin, se on moro.